Niin, Jeesus on täällä Pyhän Henkensä kautta. Issand on siin pühavaimu kaudu Ja hän tekee ihmeellistä työtä. ja Jumal teeb imelist tööd. Olemme jo kuulleet tänään siitä, mitä merkitsee se, kun Pyhä Henki tulee meihin ja meidän kautta. Me oleme täna kuulnud, mis tuleb edasi siis, kui püha vaim tuleb meie sisse ja teeb meie kaudu. Haluaisin muutamalla sanalla todistaa, mitä Jumala voi tehdä yhtäkkiä. Tahtsin mõne sõnaga öelda, mida Jumal võib ühel hetkel teha. Edellisellä kerralla, kun minä olin täällä teidän keskellänne, Eelmine kord, kui ma olin teie keskel siin, minun rakas veljeni lahjoitti minulle tämän ristin. minu armas vend kinkis mulle selle risti. Ja se oli mulle uusi asia laittaa tällä tuolla kaulaa. Ja see oli uus asi, et panna ta kaela, et Tietenkin risti merkitsi minulle jo kauan kaikkea, Jeesuksen risti. Teatavasti rist on märk, minulle väga sügav märk. Mutta en olisi uskonut, että kun laitoin sen tällä tavalla Helsingissä, niin minkälainen vaikutus oli sillä monelle ihmiselle. Aga ma ei uskunud, et kui ma panen ta kaela ja see rist panen siia ette, et ta kõigile näha oleks, et milline mõju oli sellel ristil ühes olukorras. Mä tulin junalla 30 kilometriä Helsinkiin yhdestä kaupungista. Ma tulin rongiga 30 kilomeetri kaugusel ühest linnast teise. Oli lauantai-ilta, myöhäinen ilta. Oli laupäeva õhtu, väga hilisen õhtu. Ja astuin junaan ja mulla oli tämmöinen musta paita ja risti oli tässä näkyvillä. Astusin rongi ja mul oli must särk ja rist oli siis niimoodi kõigil näha. Ja heti tunsin, että nyt Jumala tahtoo tehdä jotain tämän matkan aikana. Ja tundsin, et Jumal tahab midagi siin rongis teha. Ja kun olin istunut sinne junaan, ja kun ma olin istunud sinna rongi, niin yhtäkkiä tulee nuori mies ovesta sisään sinne. Ja ühel hetkel tuli üks noor mees sinna sisse, sinna rongi. Ja hän oli ihan toisessa maailmassa, nuori komea poika. Ta oli kuidagi teises maailmas ja noor sykene poiss. Hän oli ottanut varmasti alkoholia ja narkootikumit oli ottanut. Ta oli narkootsi võtnud ja alkoholi lõhnad käisid üle pea. Ja hän melkein kaatui siihen junan lattialle monta kertaa. Ja ta käis pikali sinna vahepeal, kukkus sinna oma olekus sinna rongi põrandale maa. Joo. Ja sitten nousi ylös ja meni edestakaisin hyvin rauhattomasti. Ja siis tõusis jälle üles ja käis väga rahutult edasi tagasi seal. Ja sitten seuraava asema oli se, jossa minun piti jäädä pois. Ja järgmine peatus, mis oli, et ma pidin selle vahele jätma. Niin Jumalan Pyhä Henki alkoi puhumaan minulle. Ja Jumala Püha Vaim hakkas minuga rääkima. Että tuolle nuorelle miehelle pitää sanoa jotakin. Et sa pead sellele noorelle poisille midagi ütlema. Että sä et voi mennä tästä junasta pois ilman, että sä et sano jotakin ristivoimasta. Et sa ei või ennem ära minna siit rongist, kui sa räägid sellele poisille ristipääst. Ja hän oli kyllä huomannut, että mulla on tämä risti. Se näkyy niin kauaksi. Ja ta muidugi nägi, et tal oli rist kaelas, se mees nägi. Sitten hän tuli minun luoksensa ja yhtäkkiä hän otti pienen ristin ja sanoi, että minullakin on risti. Ja kui ta üks hetk tuli ta tema juurde ja võttis endalt peidust oleva väikse risti ja ütles ka minul on rist. Ja hän sanoi, että mä olen nyt tällaisessa tilanteessa, mutta minä olen uskovainen. Et ma olen praegu selles kohutavas olukorras, kuradi küsis, aga ma olen usklik. Minä uskon Jeesukseen. Ma usun Jeesusesse. Mutta hän pyysi, että muista minua rukoukseni, että mä pääsisin irti. Aga ta ütles, et palun palveta mu eest, et ma saaksin sellest kuradi küsist lahti. Ja minä sanon, totta kai minä rukoilen sinun puolestasi, ristin voima on suurempi kuin sinun ongelmasi. Ja ma tõesti palvetan sinu eest, ütles Sakari, et ristivägi on suurem kui sinu probleemid. Ja hän
tällä tavalla teki mulle monta kertaa ja tuo nuori mies jäi niin minun sydämeen. Ja see noor mees tegi mitu korda, ütles, et tänu täheks ja ütles, et ja sanoin, että minä muistan sinun rukouksessa. Minä rukoilen sinun puolestasi, että sinä pääset vapaaksi. Ja ütles, et ma palvetan sinu poole, et sa saaksid sellest vabaks nendest alkoholidest. Sitten juna tuli sille asemalle, pidi mennä pois, missä minä jäin pois. Ja siis tuli, läks rong sinna paikka, kus kohas ma pidin minema. Ja kun kävelin kotiin sinä iltana, niin sellaisen pyhän hengen voiman, kosketuksen. Niin paljon näitä nuoria, niin paljon näitä ihmisiä, jotka eivät tunne vielä todellisuudessa ristin voimaa. Ja siis mind haaras siukene nukker tunne, et kui palju on neid noori ja hädalisi ja kuradi küsis, kes ei tunne veel ristiväge. Jumalan sana sanoo näin. Jumalan sana sanoo. Jumala sana ütleb nii. Sana rististä on Jumalan voima. Jumala sana ütleb, et sõna ristist on Jumala vägi. Meille, jotka pelastumme. Me, kes meid päästetakse. Ristin kautta me saamme kaikki syntimme anteeksi ja vapaudumme kaikista kahleista. Ja risti kaudu me saame kõikidest pattudest vabaks ja kõikidest saatana jamadest lahti. Mutta ne, jotka eivät usko Aina, kes ei usu ristiin ja Jumalan sanan voimaan, kui need, kes ei usu Jumala sama vähesse ristivähesse, niin he joutuvat kadotukseen. Need lähevad kadupaika, hukka. Mutta meille risti on Jumalan voima. Aga meil on rist Jumala vägi. Kiitos Jeesus. Tänu issand Jeesus. Hän on täällä tänään ristin Herra ja kuningas. Hän on täällä tänään. Ja tema on täna siin risti väega ja risti kuningas. Ja Pyhä Henki on täällä tänään. Ja Pyhä Vaim on täna siin. Ja haluaa koskettaa meitä syvästi täältä sisäisen ihmisen puolesta. Ja tahab meid puudutada meid sisemisen inimese poolest. Tehdä ihmeellisiä asioita. Teha ihmeellisiä asju. Eilen kun olin täällä Tallinnassa, kävelin yksikseni ja ajattelin, että minnekään mun pitäisi mennä oikein. Eili kun käisin Tallinnas ringi, siis mõtlesin, mitä mä pean kuulla minema. Sitten siellä vanhassa kaupungissa, Vanhalinnassa, tuli sellainen puisto. Siis Vanhalinnas, kus mä seal olin, tuli mingi park. Ja jotenkin tunsin, että mun pitää mennä vasemmalle ja istua yhdelle penkille siellä. Ja kuidagi tunsin, mä pean minema vasakule ja istuma seal ühe pingi peale. Ja siellä istui vanhus, semmoinen, sitten kun aloin hänen kanssaan puhumaan, niin 91-vuotias vanha täti. Ja seal istus 91-aastane vanha täti. Ja hän luki lehteä hyvin intensiivisesti ja istumme vierikkaan jonka aikaa. Hän oli ihan hiljaa ja luki sitä näin. Ja ta oli seal ja ta oli ametisse lugemisega ja luges seda rahulikult seal lehte. Ja yhtäkkiä sanoin hänelle, että tänään on kaunis ilma, että kesä on tulossa. Ja ükskord ütlesin talle, että tänään on ilus ilm, että kevad on tulemas. Hän laittoi sen lehden heti pois ja hymyilee minulle niin kauniisti. Aivan niin kuin hän olisi säikähtänyt, että joku tulee hänelle puhumaan. Ja siis tal oli väga rõõmus mees, pani kohe lehe käest ära, rõõmus meel, et keegi tuli talle rääkima temaga. Ja sitten hän puhui minulle koko elämänsä tarinan. Hän puhui, hän on ollut Eestistä pois 40 vuotta Australiassa, USAssa ja kaikkea. Mutta nyt hän on tullut Eestiin takaisin kuolemaan. Ja siis ta ütles, et ta rääkis oma eluloost väga pikalt, et ta on Austraalias ja igal pool olnud ja ta on tulnud Eestisse surema. 2 sydänkohtausta ambulanssilla kiirabilla on viety pois hänet. Ja ta on 2 korda kiirabiga minema viidud südame probleemidega. Ja mä sain hänelle hetken puhua Jumalan rakkaudesta. Mä sain teda natuke aega rääkida talle Jumala armastusesta. Sain puhua siitä lunastuksesta, mitä Jeesus on tuon vanhan ihmisen puolesta tehnyt. Ja lunastustööst, mitä ta on teinud meie eest. Mä olen täysin vakuuttunut, että en enää koskaan tuota ihmistä näe. Hän oli 91-vuotias. Ja ta oli 91-aastane ja see oli võib-olla ta viimane moment.
Ja se oli niin kuin viimeinen mahdollisuus varmaan hänelle. Sain välittää hänelle Jumalan rakkaudesta sanomaan. Et see oligi viimane moment veel rääkida talle Jumala armastusest, et valik teha. Ja vielä ennen kuin erosimme siitä, niin kysyin, saanko rukoilla sinun puolesta. Enne kui läksime lahku, ütlesin, kas ma võin su eest palvetada. Ja hän sanoi, totta kai. Ütles, et jah, kindlasti. Ja hän jotenkin Jumalan läsnäolo ja kirkkaus tuli siihen puiston penkille. Ja kui palvetama hakkas, siis tuli nagu Jumala kirkas tuli sinna pingi peale. Au, Jumala au. Ja minun sydämeni oli iloinen jälleen, että kiitos Jumala, että sain yhdelle ihmiselle välittää toivon sanomaa taivasta. Ja mul oli kohe täieti mind rõmuga, sain ühel inimeselle olla kasulik ja Jumala sõna kulutada. Jumala haluaa käyttää meitä ja että me etsisimme niitä, jotka ovat kadonneita. Niitä on paljon meidän ympärillämme tällaisia ihmisiä. Ja Jumala tahab meid kasutada vastavates olukordades, peame lihtsalt kuulama. Ja tämä ristin sanoma, se on niin valtava voima tänäkin päivänä. Ja ristivägi on väga võimas sõnum tänapäeval. Kun me antaudumme hänelle, kui me alandume issanda ette, niin sen kautta ihmiset näkevät, että meidän elämässämme on tapahtunut muutos. Siis inimesed näevad ise, et meie eludes on olnud muutus. Ihmiset vaistoavat sitä. Nad vajavad seda. Taipavat sitä. Taipavat, saavad aru. Nyt kun minä tuolla Tallinnassa kävin, niin sitten niin, tämä risti on tässä ja takki auki heti. Ja eilen kun tulin, niin siellä Tallinnassa sinne, kun Viru-hotellin lähellä. Ja eile ka mul kogu aeg on ristunud sinne lahti ja tulin Viru-hotelli lähedal olin seal. Ja jollakin tavalla mä en ymmärrä yhtäkään tapahtuu jotakin. Jumalan voima tuli minun päälle. Ja kõnsin seal ja Jumala vägi tuli mulle peale. Ja ihmiset, jotka istuvat siinä penkessä, niin katsoivat tätä ristiä. Ja inimesed, kes istusid seal pinkide peale, hakkasid äkki risti katsuma tal kaelas. Joo, ja yksi venäläiset istuvat siinä ja katsokaa, siinä menee paps. Ja mõned ütlesid, et näe, vaata, see on pastor läheb siin, teed. Joo, ja mulle tuli heti sen tunne, että nyt pitää, voi että kun mä osasin venäjä kieltä. Ja nyt tuli selline tunne, et osaks ma ainult nüüd praegu vene keelt, et. Että mä voisin niille puhua venäjäksi evankeliumia. Et mä võiksin nendele vene keeles evankeliumi rääkida. Mutta jollakin tavalla, en ymmärrä itsekään mitä tapahtui, en ymmärrä. Aga ma ei tea, mis asi juhtus. Mä tunsin, että Jumalan voima oli minun ylläni, sellainen kirkkaus, sellainen, ristissä on salaisuus, vaikka tämä on vain symboli, mutta kuitenkin. Mä tundsin, että Jumala vägi on mu peal ja se ristisaladus nagu sai avalikuks seal. Ihmiset kunnioittavat, monetkin kunnioittavat, kun he näkevät ristin, tietävät sen, mitä se tarkoittaa. Ja väga paljud, kes näevad risti, need lähevad aukartusesse ja teavad, mitä se tähendab. Ja me olemme ristin sanoman eteenpäin viejiä. Ja me olemme risti sõnumite edasi viia. Ja meillä on annettu Jumalan pyhän hengen voitelu ja voima sitä varten, että me saamme viedä sitä eteenpäin. Ja Jumal on meil rüütunud väega, et me seda edasi räägime ja meil tekivad võimalused. Kyllä mulla oli joitakin hetkiä, jolloin ajattelin 2 kertaa, että laitanko tämän ristin näkyville vai ei. Ja oli ka muidugi niisugune hetk, kus kohas ütles, et kas ma ikkagi panen mingi arutelu, et panen ikka risti nägevele või panen. Aivan niin kuin Jumala olisi laittanut minut sellaisen koetuksen paikkaan. Aga Jumal pani teda sellisesse paikka, kus oli vaja näidata. Niin, olenko minä todella kristitty vai en? Ja kas ma olin seda... Haluanko minä näyttää värini? Haluanko minä kertoa, että minä olen kristitty Jumalan lapsi? Ja. Et me ei tohi seda nagu karta ja peab näitama seda, et ma olen ikkagi Jumala laps, see ongi näitamine. Tämä maailma elää hyvin syvällä toivottomuuden tilassa. Nad elavad väga suures teadmatuses maailma inimesed. Mutta kiitos Jumalalle, että meillä on vastaus. Tänu issand Jeesus, et meil on selleks vastus. Meillä on evankeliumi. Meil on evankelium. Meillä on Jumalan sana. Meil on Jumala sõna. Jossa on vieläkin voima. Ja seal on vägi. Sana rististä. Sõna ristist. Puudutus niille, jotka kadotukseen joutuvat. Sõna ristist juba on narrus nendele, kes lähevad põrgusse. Mutta meille se on Jumalan pelastava voima. Aga meile on see Jumala vägi. Ja tätä me julistamme, tästä me kerromme.
Ja sellest me räägime Tätä päästeteest. sanomaa me viemme eteenpäin. Me viime seda edasi. Ja hän itse pukee meidät, hän itse varustaa. Ja tema varustab meid ja vähestab meid. Oletko sinä täällä tänä iltana ja tunnet tai iltapäivällä ja tunnet, että jotakin sinä tarvitsisit nyt Jumalalta uutta? Onko sinun tilanne tällainen? Kui keegi tahab, et tunneb, et tahab midagi Jumalat, midagi uut. Niin, kun me nyt rukoilemme ja hiljennymme, niin ristin sanoma ja ristin voima tulee sinun ylläsi. Pyhä henki tulee sinun ylläsi. Ja sinä vapaudut sinun sairaudestasi, sinä vapaudut sinun siteistäsi, sillä Jeesus Kristus itse tekee sen. Ja kun me palvetame, siis Jumala vägi tuleb ja vabastab meid igasugusest haigustest ja asjadest, mis on kuradi lõksudest. Eestissä on tulemassa uusi aika. Eestisse on tulemas uus aeg. Suomessa on tulemassa uusi aika. Soomessa on tulemas uus aeg. Koko Baltiassa on tulemassa uusi aika. Kogu Balti riikides on tulemas uus aeg. Sen tähden, että Jumala haluaa uudistaa meitä kristittyjä, meitä uskovia. Ta tahab meid uuendada, meid usklikke. Hän haluaa koskettaa meitä sisältä syvältä. Ta tahab meid sügavalt seespoolt uuendada. Ja kun Pyhä Henki tulee, ja kui Püha Vaim tuleb, te saatte voiman. Siis saate võima, väe. Ja te tulette olemaan minun todistajani. Ja te saatte olema minu tunnistajad. Pyhän Hengen voimassa me saamme olla hänen käytössään. Ainult Püha Vaimu väes saame olla Jumala ja se aika on jo nyt alkanut. Ja see aeg on nüüd alganud. Sen tähden nostakaa, me katsomme tänään ristiin. Seepärast vaatame risti peal täna. Se, mitä Jeesus teki meidän edestämme. Mitä Jeesus meie eest on risti puhul teinud. Hän riisui aseet kaikilta pimeyden hallituksilta, vallolta ja voimilta. Ta riisus vaenlaselt kõik relvad, igasugused relvad ja häbistas seda Jeesuses Kristuses. Jeesus Kristus on jo voittanut meidän edestämme. Ta on meie eest võitnud kaikki sairaudet, kõik haigused, kaikki siteet, kaikki tällaiset riippuvuudet, sõltuvused. Kõik sõltuvused ja asjad on ta ära kandnud ristipuuga. Sen siteen kanssa, joka kanssa sinä tänään taistelet, niin Jeesus on sen jo voittanut täysin. Ja see asi, millega sa praegu tegeled ja maadled, see Jeesus on risti puhul selle juba võitnud. Sen tähden, kun me tänään katsomme ristille. Kui me tänään vaatame risti peale. Ja mikä suurempi, että ristin Herra katsoo meitä, meihin. Ja mitä suurem on rist, seda että ristin Herra, risti kuningas ja vaatab meid läbi risti. Ja me olemme jo voittajia hänen kautta. Me oleme tema kaudu võitjad, tema võitis esimesena. Joo, kiitos Jeesus. Tänu issand Jeesus. Jumalan Pyhä Henki on täällä tänään. Püha Vaim on täna siin. Hyvä, että tulit nuori mies tänään tänne. Tänu, että noor mees täna tuli siia. Tänu Jeesusele. Jeesus rakastaa sinua. Jeesus väga armastab sind. Ja antaa sinulle voiman. Ja ta annab sulle väe. Hän on nähnyt sinun kyyneleesi. Ta on näinud sinu pisaraid, mõtteid ja sinu igatsusi. Hän tietää, mitä sinä tänään tarvitset. Ta teab, mida sa tegelikult vajad. Sen tähden tulit oikeaan paikkaan. Ja sa tulid väga õigesse paikka. Sä tulit tänne Jumalan huoneeseen. Sa tulid Jumala hoonesse. Ja Herra koskettaa sinua. Ja Jumal puudutab sind. Ja sinun elämässä tulee muutos. Ja sinu elussa tuleb muutused. Ja meidän kaikkien elämässä. Ja me kõik. Kun me etsimme ensin Jumalan valtakuntaa. Kun me otsime esmalt Jumala riiki ja tema õigust. Ja hänen vanhurskautta. Hänen vanhurskautta. Ja tema õigust. Silloin alkaa asiat muuttua. Siis hakkavad asjad muutuma. Edellisellä kerralla jo koin, kuinka Pyhä Henki puhui, että täällä on tapahtumassa uusia asioita tässä teidän keskuudessa. Eelmine kord, kun tulin, siis Jumala Vaim andis prohvetliku sõna, että siin on teoksil Jumalal uued asjad. Mutta myöskin on tullut hyökkäyksiä teitä kohtaan. Aga on tulnud ka igasuguseid vaenlase lööke meie vastu. Rünnakuid. Mutta älkää pelässäkö niitä. Ärge pange seda tähele. Se tarkoittaa sitä, että Jumalan henki toimii täällä. Se tähendab seda, että Jumala Vaim toimib siin. Ja sen tähden nämä tulevat. Ja sellepärast tulevadki need asjad. Ja sen tähden te menette vaan eteenpäin.
Ja me läheme järjest edasi. Te lähete edasi. Ja te ette pelästy sitä. Ja me ei hakka siin kartma midagi. Ja ette anna periksi niille. Ja ei anna ruumi. Se on selvä merkki siitä, että Jumalalla on suunnitelma tämän seurakunnan. Se on selge märk, et Jumalal on siinä oma plaan. Joo, kiitos Jumalalle. Kiitos Issandalle. Emme pelkää yhtään mitään, niin kuin täällä jo kuulimme Gideonista, valtava sanoma. Ja, et me ei karda mitte midagi, nagu Gideoni lugu oli. Sisaret ja veljet. Õed ja vennad. Me olemme Jumalan silmäterä. Me olemme Jumala silmaterät. Sinulle ei tapahdu koskaan yhtään mitään Jumalan sallimatta. Mitte midagi juhtuu, mitä Jumal ei ole lubanud. Ei edes hiuskarva meidän päästämme tipahda, etteikö Herra tietäisi. Meille lange juukse karga peast maha, et Jumal seda ei Sen tiedä. tähden ole turvallisella mielellä tänään. Ole kindlameelne. Sinut on ostettu kalliisti. Sind on ostettud kalli talle verega. Jeesuksen Kristuksen veren voimalla. Jeesuse Kristuse vere läbi. Hinnalla. Hinnaga. Ja sen tähden me ylistämme häntä tässä. Ja sellepärast me kummardame ja kiidame Issandat. Ja jos sinulla on joku sellainen asia täällä sydämessä, että haluat, että Herra koskettaisi sinua nyt. Kui tahad, et Jumal puudutab sind täna millegist alasta. Minulla ei ole mitään voimaa, tiedän sen, minulla ei ole, mutta Jeesuksella on mahdollisuus juuri nyt koskettaa sinua. Ja että minul ei ole midagi, aga Jumalal on alati olemas midagi. Mä olen kokenut sen viimeisinä aikoina ja päivinä yhtäkkiä, että kuka ristin Herra ja ristin voima uudelleen on koskettanut minua itseäni. Mä olen viimasel palju kokenut, kuidas Jumala vägi järjest tuleb ja puudutab mind. Ja haluaisin nyt välittää sinulle tämän siunauksen, mikä Jumalan henki antaa. Ja tahan seda õnnistust jagada teile ka edasi, mis Jumal annab. Rukoilkaamme nyt ja laita kätesi vaikka siihen sairaanpaikan tai mikä tahansa sinun vaivasi on niin päälle, niin me rukoilemme nyt uskon rukouksen. Ja pange käsi sinna peale, mis on mingi valutav koht või mingi asi, mida toivab Jumala vaim, tervendab selle. Lihtsalt kui vaja südant tuud, siis südame peale. Taivaan Isä Jeesuksen nimessä. Taevane Isä Jeesus Kristuse nimel. Me olemme nyt sinun edessäsi. Me olemme nyt sinu ees. Kiitos Pyhä Henki, että olet täällä. Kiitos Pyhä Vaim, että olet siin. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Jeesus Kristuse nimel. Mä sidon kaikki sairaudet ja kaikki siteet ja kaikki tällaiset soltuvuudet ja kaikki riippuvuudet. Mä seon kinni igasugused haigused ja igasugused sõltuvused ja igasugused saatanlikud ahelad. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Jeesus Kristuse nimel. Kiitos Pyhä Henki. Kiitos Pyhä Vaim. Että sinä tulet juuri nyt. Että sä tulet just nüüd. Ja kosketat näitä rakkaita ystäviä. Ja puudutad neid armastatuid. Näitä sisaria ja veljiä. Ja õdesi vendi. Ja kiitos, että sinun haavaisi kautta, verihaavaisi kautta. Me täname, et sinu vermete läbi. Meille kuuluu terveys. Meille kuuluu tervis. Ja me julistamme sitä juuri nyt. Me praegu kuulutame seda just nüüd. Ja minä sanon sinulle saatana. Ja mä ütlen sulle saatan. Irroita otteesi. Võta käed ära. Ja sinulla ei ole oikeutta veljiin ja sisariin. Sulle ei ole õigus vendade õdede jaol. Ja kaikki siteet katkeavat. Kõik saatanlikud ahelad katkevad. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Jeesus Kristuse nimel. Kiitos Pyhä Henki. Tänu Pyhä Vaim. Että sinä tulet juuri nyt. Että sä tulet praegu just nüüd. Vapauttavalla voimalla. Vabastava väega. Ja sen, jonka Jumalan poika tekee vapaaksi. Ja ketä Jumala poeg vabaks teeb. Hän tulee todellisesti on vapaaksi. Tõeliselt vaba. Ja kiitos, että me annamme kunnia sinulle, mitä sinä teet. Ja täna me annamme sinule au, mitä sinä teet. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Jeesuse Kristuse nimellä. Kaikki heikkouden henki. Igasugused depressioonivaimud. Ja kaikki nurkkuse vaimut. Ja nõtruse vaimud. Ja niin sidotaan nyt. Ja olgu need seotud nüüd. Ja käske niiden lähtemään Jeesuksen me Kristuksen nimessä. Me lahkuda need Jeesus Kristuse nimellä. Tänä hetkenä ja juuri nyt. Sellel hetkel just nüüd. Kiitos, että terveyden voima tulee. Me täname tervendav vägi tuleb. Pyhä henki tulee. Pyhä Vaim tuleb. Pyhä henki on parantava ja terventävä voima. Pyhä Vaimul on tervendav ja vabastav vägi. Ja sinä teet sen. Ja sinä Issand teed seda. Sen, jonka Jumalan poika tekee vapaaksi. Sest see, keda Jumala poeg vabaks teeb. Hän tulee todellisesti on tõeliselt vapaaksi. vaba.
Kiitos siitä, mitä sinä teet. Tänu, Issand Jeesus, mitä sinä teet. Sinulle. Me olemme au ja Ja kiitos kiitos, sulle. sinä täytät meitä pyhällä hengellä ja tulella. Me täname, että sä täydät meitä pyhä vaimua ja Uudella tulella. voimalla. Uudelle väega. Ja annat meille uuden näyn. Ja anna meille uuden näkemuksen. Tehdä sinun työtäsi. Tehdä sinun tahtmista. Sillä me tiedämme, että meillä on lyhyt aika enää. Meillä on vähän vielä aika tehdä. Sinä tulet Jeesus Sä takaisin. tulet takaisin. Mutta sinä varustat seurakuntasi. Aga sa varustad oma kogudust. Sinä restauroit seurakuntasi. Sa restaureerid oma Ja koguduse. se tulee tapahtumaan Ja se Jeesuksen, tuleb, Kristuksen nimen se kautta. tuleb Jeesus Kristuse nimel. Kiitos, että sinä annat armolahjoja. Annan, että saada armastusande. Ja sinä annat uutta näkyä meille. Sa annad meile uued nägemused. Kiitos siitä, että me emme kulkisi ihmisten ohitse. Tänu, et me ei aja inimeste tarkoitusi järgi taga. Että me ei läheks myötä. Et me ei lähe mööda. Kiitos Herra, Tänu Jeesus. että sinä annat meille rakkautta. Sinä annad meile armastust. Annat meille sääliä, Sa annad meile rahu, halastust. Jokaista kohtaan, Igasse kohta. jota me tapaamme. Mis on meie sees. Arkipäivänä, Argipäevas. kaduilla, Linnad tänavatel. työpaikoilla, missä ikinä me olemme. Mis iganes kohas me oleme. Niin anna meidän nähdä, Herra, Anna meile näha meidän lähimmäisemme meie lähedasi rakkauden silmillä, armastuse silmadega. sinun silmiä. Sinu silmadega. Anna meille tämä sielujen sielu hätäsieluista. Anna meile tunda nende hinge edasi Anna meille hätäsieluista, Jeesus. ja neid parandada. Ja risti Ja risti. on Jumalan voima Ja ristis on Jumala vägi. jokaiselle, joka uskoo Kõigile, kes usuvad ja ottaa vastaan. ja võtab vastu. Niin hän saa syntyä uudesti Saab sündida uuesti Jumalan lapseksi. Jumala lapseks. Kiitos Herra, Tänu Jeesus. sinun sanasi lupaa. Sinu sõna lubab nii. Olkaa siunattu nimessä Isän, Pojan ja Pyhän. Ole kõik õnnistatud Isa, Poja ja Püha Vaimu nimel. Amen. Aamen. Aamen. Kiitos Jeesusele. Sokari muidugi rääkis mulle ka sellest sõnajalgade asjast, vaata rääkisid, kuidas nad Venemaal vaata oli. Mäletad? Vaata, äkki sa saad sellest ka rääkida, mis Venemaal oli, kui sõnajalad olid seal. Autod ära parastasid. Ja räägi. See on väga huvitav. See tuleb otsa allikast siis. Ja siin tuleb üks tunnistus veel, mis mind väga puudutas, kuidas tegelikult see läheb praegu ilusti siia kokku, kuidas kurat ei saa ikka mitte midagi teha oma lastele. Ja se oli monta vuotta sitten. See on palju aastat tagasi. Sanajala veljet Oleg ja Andres olivat Venäjällä. Sõnajalade mehed Oleg ja Andres olid Venemaal. Heillä oli siellä semmoista niin kuin bisnestä. Neil oli seal mingi äri. Ja olivat tulossa pois, olikohan se Pietarista tai Moskovasta, en muista tarkalleen. Ja nad oli tulnud tagasi, kas oli Peetrist või Moskvast või kus? Ja sitten yhtäkkiä mafiat ottivat heidät kiinni, Venäjän mafiamiehet. Ja ühel hetkel võtsid nad kinni ja Vene maffia võttis nad kinni. No sen tähden, että heillä oli aika hienot autot. Et sellepärast neil oli väga võimsad autod ja kellad käes. Ja he halusivat ryöstää heidän autonsa, heidän rahansa ja he ottivat kaikki heiltä pois kellot ja kultasormukset ja kaikki ja panivat heidät semmoiseen kellariin vankilaan. Ja nad võtsid ära neil autod, kellad, kõik rahad ja kõik võtsid ära ja võtsid nad kinni ja puistasid nad täitsa puhtaks ja panid nad alla keldrisse vangi. Koko yön he olivat siellä kellarissa. Ja kogu öö olid nad seal keldris. Ja semmoinen tietenkin masennus tuli epätoivo, mitä nyt ja mitä meillä tapahtuu, mitä ne mafiat tekee meillä. Ja tuli juba hakkas masendus tulema, mis see maffia nüüd teevad, ja mida nad teevad, löövad maha või midagi. Ja sitten yhtäkkiä Oleg Sõnajalg, joka nyt on jo perillä taivassa. Ja ühel hetkel Oleg Sõnajalg, kes on praegu juba taevas. Hän kuoli traagisesti lähes vuosi sitten helikopterionnettomuudessa. Kes just hiljuti helikopteriõnnetusse surma sai. Niin hän nosti kätensä ylös taivasta kohden siellä kellarissa. Ta tõstis seal keldris üles käed taeva poole. Ja huusi, Jumala auta meitä, tule meille apuun. Ja hüüdis seal, Jeesus, tule meille appi, haita meid. Ja yhtäkkiä. Ja ühel hetkel. Semmoinen kirkkaus tuli ja täytti koko se kellarihuoneen. Tuli valgus ja täitis kogu seal keldri. Sellainen
niin kirkas hohtava Jumalan voima tuli siihen kellarihuoneeseen. Ja väga suur Jumala vägi tuli sinne keldrisse. Ja nämä mafiamiehet katsoi sieltä sitten ja ihmetteli, mitä tapahtuu täällä, mitä tapahtuu siellä. Ja maffiamehed tulid ja vaatasid, mis asi seal on, kelder on üleni valge. No, ne näkivät sen kirkkauden. Ja nägid seda Lankesivat polvilleen sinne. ja maffiamehed langesid põlvili maha. Ja sanoivat, menkää pois meidän luotamme. Ja ütlesid, minge ära siin meie keskelt. He antavat heille autot takaisin. Andsid neile autot tagasi, kellad tagasi. Kellot ja kaikki kultasormukset. Kuldsõrmused asjad tagasi. Antoi Andrekselle ja Olegille takaisin. Andis Andrekselle Olegille tagasi. Ja sanoi, että menkää pois, te olette pyhät miehet. Te olette pühad mehed, minge siit minema. Jumalan voima ilmestyi. Jumala vägi tuli niimoodi. Ja he pääsivät sieltä Eestimaalle. Ja nad läksid Eestimaale, tulid tagasi. Ja kiittivät Jumalaa. Ja kiitsid Issandat. Sitä tekee Herra Jeesus. Ja seda teeb Jeesus. Halleluuja. Hän on vieläkin sama. Ja ta on täpselt seesama, nagu me tänagi Gideoni lugust lugusime. Hüüa tappi Issanda nime, ei saa siin maffiaga mitte keegi kinni võtta. Annavad seal kõik tagasi, mingi ära siit meie juurest. Vaat see ongi. Jumala vägi on niivõrd võimas. Need tunnistused on andmiseks ja meile öeltlemiseks. Mul on endal korduvalt olnud, kus mind on tahetud seal ära uputada ja värki. Ma olen seal hüüdnud seal Jeesus kõva häälega, koheselt on põlved maha pandud. Ui, ära seda nime maini! Seal on nii palju asju, kus me oleme kuulnud. Seal oli üks vend oli trollibussis ja taheti nuga anda. Tulid sinna ja 2 meest tulid ja tahtsid talle nuga anda ja ära puistata, raha ära võtta. Ja ta keset trollibussi öösel ajal oli ainult seal tema ja küüsis täies kõrist Jeesus. Siis need noad kukkusid ära, nad otsisid saaks välja, jooksid niimoodi ninali maha, jooksid minema ja noad jäid ka sinna trollibussi põrandale. Jeesuse nimes on tohutu vägi, kui kuskil mingi jama tuleb, sa kisendad täies kõrist Jeesus, sind tõmmatakse välja. Absoluutselt, tõmmatakse välja. Et Issanda nimes on vägi. Meil on selline kuningas, kes me teame oma Issandad, meil on selline kuningas, kui me hüüame appi, seal ei ole aja 3 päeva oodata. Kohe on abi, ülevalt tuleb kohe abi ja saatan nõtkutab põlvi. Nagu me täna ütlesin, kui kellegi on harg südame kartust täis, vaat need saadetakse koju. Aga need, kes tunnevad oma Issandat, need saavad uut rammu, nad tõusevad üles nagu kotkad, nad ei tüdi ega väsi. Me peame tundma oma Issandat Jeesus Kristust ja usaldama teda, kellele me oleme maha ennast müünud vere hinnaga lepingus. Kiidetud olgu Issand selle kõige eest. Me nii täname Jeesust. Aamen. Aga lähme. Ja Signe, paneme käed ülesse ja paletame ka Signe eest, et tema hääl paika saaks seal. Nii, isa, me täname, kiidame Issand Jeesus. Issand, Signe palub Issand Jeesus sinu abi, Issand Jeesus. Me kiidame, ülistame Issand Jeesus sind. Sina oled Issand ja aamen. Me palume Issand Jeesus. Me Jeesus Kristuse nimel, sinu nimel Issand Jeesus. Alistume ennast sinule, seisame vastu kuradile, nagu me täna ka oleme sinu sõnast kuulnud, Issand. Me täname Issand Jeesus, me ütleme Jeesus Kristuse nimel. Igasugune hääle, need teemonid, kes hääl seal käherdavad. Jeesus Kristuse nimel, välja sealt Jeesus Kristuse nimel, Jeesus Kristuse nimel, Signe, jätate praegu Signe maha, Jeesus Kristuse nimel, iga kuri vaim, iga teemon, kes häält seal kähendab, olgu külmetus välja sealt Jeesus Kristuse nimel, Jeesus Kristuse nimel, Jeesus Kristuse nimel. Issand, läkituma tervendab vägi, nagu palsame sinna praegu. Me palume Jeesus Kristuse nimel, läkituma tervendab vägi, Issand. Me palume seda kõike meie Issand, Jeesus Kristuse nimel. Me kuulutume praegu, Signe, sulle tervist Jeesuse vermete läbi. Ole seal terve praegu Jeesuse vermete läbi ja me täname, et Issand on alati oma sõna taga, ta saadab päev välja ja teeb terveks. Iga paluja saab, iga otsija leiab, iga koputajale avatakse Jeesuse nimel. Aamen. Aamen. Läinud puruks lootus tulevikule on vahel paludagi raske, just kui taeval taba ees, kui
et pole õige panna lootust üksnes inimestele. Toon Jeesus koormad sinu ette, risti alla asetan. Su poole hüüan tänuga, tervenda mu süda, uuenda mu meel. Ravi kõik mu haavad, mis saadud eluteel. Võta kõik mu soovid, need ümber kujunda. Just sellisteks, kui Jeesus oled plaaninud sa, sind kõiges usalda. Olen teinud palju vigu, olnud sõnakuulmatu, raisanud tühjustele aega, selmet saada täidetud. Palun Jeesus, anna andeks kõik mu laiskus, rumalus, valed sõnad, tehud ja mõtted või ka vale ajastus. Ma tänan sind, et pole lõppenud sinu arm ja halastus. Kogu halva heaks sa pöörad, iga päev su arm on uus. Tervenda mu süda, uuenda mu meel, ravi kõik mu haavad, mis saadud eluteel. Võta kõik mu soovid, need ümber kujunda. Just sellisteks, kui Jeesus oled plaaninud sa, sind kõiges usalda. Ei vaata enam taha, vaid üksnes edasi. Vana loomus jäägu maha, otsin Jeesust ainiti. Tervenda mu süda, uuenda mu meel, ravi kõik mu haavad, mis saadud eluteel. Võta kõik mu soovid, need ümber kujunda. Just sellisteks, kui Jeesus oled plaaninud sa. Tervenda mu süda, uuenda mu meel, ravi kõik mu haavad, mis saadud eluteel. Võta kõik mu soovid, need ümber kujunda. Just sellisteks, kui Jeesus oled plaaninud sa, sind kõiges usalda.